Ja seuraavana on 35 tilinpäätös 2016. Ja sitten suhteellisen mukavia näköaloja aloittaa kaupunginjohtaja ensin käymään läpi ja sitten talousjohtaja Helena Pitkänen. Urhoollisesti huolimatta päällä olevasta lensusta käy sitten vähän laajemmin. No niin, arvoisa puheenjohtaja ja hyvät valtuutetut. Tässä joitakin havaintoja tästä viime vuodesta, ehkä vähän näistä neljästä puolesta vuodesta. Ja niin kuin se kuultiin, Helena sitten esittelee tämän varsinaisen tilinpäätöksen. Tämä talouden tasapainotus on varmaan viime vuoden, mutta myöskin tämän koko menneen valtuustokauden ehkä tärkeimpiä tuloksia. Kuten tiedetään, niin sitä on tehty vuosikausia ja nyt sitten tällä valtuustokaudella siellä valtuuskauden alkupuolella niin otettiin tavoitteeksi se, että vuoden 2016 loppuun mennessä Varkauden talous on saatettava tasapainoon. Ja niin kuin voidaan noissa luvussa todeta, niin se on tapahtunut. Ja siitä meidän, niin kuin aikaisemminkin täällä on ollut puhetta, niin on kaikkien syytä olla tyytyväisiä. Siitä kuuluu kiitos virkamiesjohdolle tietysti, mutta myöskin kaupunginhallitukselle ja ennen kaikkea kaupunginjohtajan puheenjohtajalle, niin kuin tuolla päivällä totesin, että kaupunginhallituspuheenjohtajansa johdolla on ollut sitoutunut tähän talouden tasapainottamiseen ja tehnyt sitten tarvittavia esityksiä ja tarvittavia päätöksiä. Kaupunginvaltuusto tietenkin on lopulta siunannut nämä päätökset ja siinä mielessä kaikki olemme siihen osallisia. Luvut siellä ovat viime vuotikin hyviä ja se, että meillä on siellä kumulatiivista ylijäämää, se yli 20 miljoonaa euroa, se on todella hyvä luku ja ehkä jos mietitään tässä muutama vuosi taaksepäin, niin harva ehkä olisi uskonut, että 2016 tilinpäätös olisi tällainen. Ja erityisiloinen on tietysti, että voimme olla tuosta vuosikatteen määrästä eli 9 miljoonasta eurosta. Se on Varkauden tilanteessa todella hyvä kuva sitä, että talous on varsin terveellä ja vakaalla pohjalla. Mutta niin kuin tuossa kuultiin lautakunnan puheenjohtajan toimesta, niin kyllä tämä tiukka taloudenpito ja tavallaan tietynlainen säästäväisyys, niin ei me voida hylätä niitä myöskään uudella valtuustokaudella, vaan pitää minusta jatkaa sitä samaa linjaa. Toki nämä kaikki toimenpiteet, henkilöstön vähentämiset ja muut, ne on tehty ja niitä ei enää tarvitse tehdä, mutta muuten pidetään huoli siitä, että talous pysyy kunnossa. Isoja ratkaisuja on tehty, kouluverkon osalta, päiväkotiverkon osalta, nämä ratkaisut on tehty tällä valtuustokaudella ja minusta lopputulos siellä on varsin tasapainoinen ja hyvä ja myöskin kustannustehokas ja varmasti palvelee asiakkaita eli lapsiperheitä nämä molemmat ratkaisut hyvin. Sitten ehkä tämä se, mihin Varkauden kaupunki on voinut vaikuttaa, niin on tämä Riikinvoiman ekovoimalaitos, joka on nyt tosiaan lähes valmis, luovutettu joka tapauksessa tilan käyttöön. Ja siinähän Varkauden kaupungin tavallaan tai Varkauden kaupungin konserniomistus on merkittävä ja siinä mielessä on tärkeää, että ratkaisu tai hanke on saatu päätökseen ja siellä niin kuin tiedämme, niin kustannukset ovat selvästi alittuneet ja se voidaan riivaamasta sanoa, että siellä varkautelaisille aluelämmön energiahinta on kyllä tämän riikivoiman ratkaisun myötä tullut varsin edulliseksi. Että kyllä lämpöenergian hinta, jonka aluelämpö ostaa riikivoimalta, niin voidaan sanoa, että se on Suomen edullisimpia. No sitten metsäteollisuuden uudistaminen, se on kyllä tämän valtuustokauden minusta kanssa hienoja asioita. Miten paljon siihen kaupunkina olemme voineet vaikuttaa, sitä voidaan tietysti arvioida, mutta että se, että Stora Enson tehdas tavallaan viitiin uudelleen vuosi sitten, kyllä se on Varkauden kaupungin historiassa kuitenkin myöskin merkittävä merkkipaalu. No sitten tämä sote- ja maakuntauudistus, siitä tuossa puheenjohtaja myöskin puheli, olemme näiden uudistusten kimpussa olleet nyt jo samankin vuoden ja muun muassa tämän päättyvän valtuustokauden ja ihan varmoja, ei vieläkään varmaan voida olla siitä, mitä siitä tulee, mutta että näyttää kuitenkin siltä, että tämä nyt jollakin tavalla saatetaan saada
päätökseen. Mutta se tuo tietysti sitten isoja muutoksia myöskin tavallaan Varkauden kaupungin ja kuntien tuottamiin palveluihin ylipäätänsäkin ja sitten tavallaan ison muutoksen myöskin tähän päätöksentekoon mahdollisuuksiin, että kun se sote siirtyy maakunnalle, niin kyllähän se päätösvalta hyvin pitkälle on siellä maakunnassa ja kuntien vaikutusvalta jää pienemmäksi. Minusta tällä menneellä valtuustokaudella ja viimekin vuonna niin jotenkin tämä kaupungin näiden avitaskehityksen ja yritysten välinen yhteistyö on selvästi parantanut. Yksi osoitus siitä oli se, että Varkaus valittiin silloin 2015 Pohjois-Savon yritysystävällisimmäksi kunnaksi. Jotenkin sen perään tässä muutama vuosi sitten tai monia vuosia olemme haikailleet ja että tämä yhteistyö paranisi ja kyllä siinä on selvää kehittymistä tapahtunut, mutta edelleenkin voidaan tietysti vielä toimia paremmin ja tehdä lisää ja täällä puhuttiin jo hankintastrategiasta ja se on tuossa valmistumassa ja itse asiassa huomenna tiistaina sitä esitellään yrittäjäjärjestöjen iltatilaisuudessa. Sitten vielä tästä menneestä valtuustokaudesta ehkä vielä tämä sote, noin muutakin kuin pelkkänä sote- ja maakuntauudistuksena. Että varmaan voidaan sanoa se, että Varkauden sosiaali- ja terveystoimen palvelut saatiin tällä valtuustokaudella sellaiseen kuntoon, että ne ovat kuntalaisten kannalta tehokkaat, laadukkaat ja sitten myöskin kustannustehokkaat. Ja täytyy sanoa, niin kuin olen sanonut täällä aikaisemminkin, että silloin vielä muutama vuosi sitten, kun näytti vähän siltä, että meidän oma erikoissairaanhoito, omat palvelut, omat kustannukset kasvoivat ja sitten se sairaanhoitopiiristä ostettava erikoissairaanhoito myöskin kasvoi, että molemmat eivät voi kasvaa ja näinkö tämä ratkaisu sittenkään on onnistunut, mutta kyllä nyt voimme sanoa, että sosiaali- ja terveyspalvelut Varkaudessa, kaikki ne erikoissairaanhoitoineen, niin ovat sellaiset, kun itse asiassa tavoitellaan tässä sote-uudistuksessa. Siitä minusta voimme olla tyytyväisiä ja ylpeitäkin. No sitten ehkä tähänkin vuoteen ulottuvista. Tämän vuoden talousarvio, joka viime vuonna hyväksyttiin, on tärkeitä isoja hankkeita. Se sairaalahanke on tietysti siellä alustavasti päätetty ja tulee sitten tuossa vuoden päästä syksyllä kaupunginvaltuustoon lopullisesti päätettäväksi. Toki sitä ennenkin valtuusto saa tästä sairaalahankkeesta informaatiota. Uimahallipäätös on merkittävä, se ratkaisu on jo tehty ja siihen emme enää palaa muuta kuin sen puitteissa, että tehdäänkö se Varkauden kaupungin taseeseen vai tehdäänkö sitten tuonne taitotalon taseeseen. Se ratkaisu tehtäneen tässä kesälomien jälkeen elokuussa. Talousarviossa meillä on viime vuonna valmisteltuina 4 tällaista merkittävää poikkihallinnollista hanketta, jotka ovat minusta myöskin mainitsemisen arvoisia. Siellä on tämä LANUPE, lapsiperheiden auttaminen ennaltaehkäisevin palveluin, ei niinkään enää jälkikäteen vaurioita korjaten, vaan keskittyen juuri tähän ennaltaehkäisyyn. Se on merkittävä hanke, työllisyysohjelma, joka saatiin viime vuonna hyväksyttyä, on myöskin tärkeä ohjelma siinä mielessä, että se kokoaa meidän työllisyystoimenpiteet yhteen. Siellä on määritelty tavoitteet ja konkreettiset toimenpiteet lähivuosille, mitkä liittyvät työllisyysasteen parantamiseen. Ja painopistealueita, niin kuin muistetaan, niin on siellä 3. Ja sitten tämä työhyvointihanke, joka kohdistuu tähän meidän omaan henkilöstöön, se on tärkeä poikkihallinnollinen hanke. Ja siellä tietysti pyritään tukemaan henkilöstön jaksamista ja sitä kautta vähentämään työkyvyttömyydestä aiheutuvia kustannuksia, vanhemmaksuja ja sairauspoissaoloja. Ja sitten vielä tämä digitalisaatiohanke, eli palveluiden sähköistäminen, siitä siinä osittain on kysymys, niin on tärkeä hanke myöskin sitten kuntalaisten palvelujen kannalta. Ja siinä meillä yksi kesken haaste on ottaa mukaan kuntalaiset myöskin näiden uuden tyyppisten palvelujen miettimiseen. Ja näitä 4 hankettahan seurataan sitten osavuosikatsausten yhteydessä, niin kuin sanoin, niin ensimmäinen seurantahetki on sitten ensi
tämä ensimmäinen osavuosikatsaus. Tästä ehkä vielä, kun puhuin tuosta sote-uudistuksesta, niin siinä minusta on myöskin on varmaan paljon hyvää, mutta siinä on myöskin huolenaiheita. Ja se iso huolenaihe, jota itse tunnen, liittyy tähän varkautelaisten, ei toki pelkästään varkautelaisten, mutta muun muassa varkautelaisten heikkenevään päätöksentekoon tai vaikutusvaltaan. Jos tämä sote-uudistus toteutuu, niin kyllähän se tarkoittaa silloin sitä, että maakunnissa päätetään näistä sote-palveluista, niiden laajuudesta sekä lyhyellä että pitkällä aikavälillä. On hienoa, että tämä POSOTE on kuitenkin toiminut tähän saakka hyvässä yhteisymmärryksessä, mutta se, että sitten kun tämä toimintavarasti alkaa, niin kukaan meistä ei tiedä, mitä silloin tapahtuu. Toisaalta on tiedossa se, että noin 30 miljoonaa euroa joka tapauksessa Pohjois-Savon maakunnan rahoitustaso tulee nykyisestä tasosta pienenemään. Ja väistämättä se saattaa tarkoittaa jotakin sitten myöskin palvelujen osalta. Ja siinä mielessä se, että ketkä sitten tänne maakuntaan Varkauden edustajana jatkossa pääsevät, niin he ovat kyllä isojen haasteiden edessä. Mutta haluan omalta osaltani kiittää myöskin valtuustoa. Kiitoksia ja talousjohtajalle pitkä. Niin, arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, viranhaltijat, lehteriyleisö ja lehdistön edustajat. Viime vuoden tilinpäätös valmistui tuossa maaliskuun lopulla ja hallitus käsitteli sen sitten huhtikuun alussa ja käydään nyt sitten läpi näitä tilinpäätöksen keskeisimpiä asioita yhdessä vielä. Eli siinä on jo ensimmäinen dia esillä, eli tämä meidän kaupungin ei ollut ensimmäinen, mutta siitä kun aloitetaan. Ja nyt sitten Joo. Elikkä meidän oma kaupungin tilinpäätös ennen vapaaehtoista varausta, jossa ei ole liikelaitos mukana, niin on tuo 3,8 miljoonaa euroa. Ja siihen vaikuttaneita tekijöitä nyt sitten niin on, että meidän verotulot toteutui 450 000 yli budjetin. Ja sitten korkokulut vastaavasti toteutuivat 500 000 alle budjetin. Ja mikä huomioitavaa, niin ne pieneni melkein 380 000 edellisvuodesta. Eli korkotaso on tosi alhainen. Sitten taseesta tuloutettiin muihin rahoitustuottoihin vuoden 15 henkilöstösivujen siirtovelka 541 000, eli se paranti meidän tulosta myös sieltä. Ja muut rahoitustuotot toteutuivat nyt sitten kansan melkein 500 000 yli siitä ansiosta. No, Savonian AMK:n purkukirjauksien nettovaikutus oli 314 000. Sitten kikysopimus vaikutti merkittävästi kuntien tilinpäätöksiin. Ja meillä se oli tuo lomarahaleikkaus viime vuodelta, niin tuo 850 000 euroa. Ja meidän toimintakate, eli toimintatuottojen ja kulujen erotus, niin toteutui 1,4 miljoonaa budjetoitua paremmin. Eli meidän toimintatuotot tuli lähes 2,4 miljoonaa paremmin kuin oli budjetoitu, ja toimintakulut vain 960 000 menivät sitten yli. No sitten vähentäminä tekijöinä tuo KYSin pakollinen varaus, eli sairaanhoitopiirin valtuusto teki joulukuussa päätöksen, että vuonna 2017 ja 2018 peritään kunnilta peruspääoman suhteessa niin 6,3 miljoonaa KYSin alijäämiään, ja niitä katetaan, että koska nyt kun sote tulee, niin kuntayhtymissä ei saa olla sitten alijäämiä, että ne on oltava tasassa. Ja meillä tuo teki nyt sitten tuon 311 000. Sitten teimme myös ylimääräisiä poistoja 0,5 miljoonan verran, eli jos on
purettavaksi tulevia rakennuksia tai käytöstä poistettuja, niin niiden arvo pitäisi taseesta sitten aina alaskirjata, ja niinhän me tehtiin 500 000 verran. No sitten viime vuonna otettiin käyttöön uusi henkilöstöhallinnon Populus-järjestelmä, ja silloin ihan työntekijäkohtaisesti käytiin kaikki asiat läpi, ja lomapalkkavelka tarkastetaan joka tilinpäätöksen yhteydessä, ja nyt sitten kun se katsottiin, niin sitä jouduttiinkin saman verran lisäämään kuin mitä tuo kikysopimus meille antoi. Eli se meni siinä plus miinus nolla. No sitten kun otetaan siihen tilinpäätökseen mukaan tuo liikelaitos, niin sittenhän se meidän virallinen tilinpäätös on tuo 4 000 000 €. Eli Soisalon työterveysliikelaitos teki nyt kolmannen perättäisen ylijäämäisen tilinpäätöksen, eli se on tuo 160 000 viime vuodelta. Ja tilikauden tuloksen käsittelyksi esitetään nyt sitten siitä tehtäisiin niin 2,5 000 000 investointivarausta sairaalan ja uimahallin ja elinkeinoelämän investointihankkeisiin. Ja tuo loppuosa 1,5 000 000 laitettaisiin sitten taseen ylijäämiin, ja sen jälkeen meillä on, niin kuin jo Hannu tuossa totesikin, niin 20,5 000 000 taseessa kumulatiivista ylijäämää, joka on 956 € per asukas, ja Pohjois-Savon kunnissa on suurin niin kuin keskimäärin 674, että meillä on siinä sitten vähän parempia. No sitten jos katsotaan toimialakohtaisesti näitä toteutumia, siinä on taulukko, jossa on ensimmäisenä sarakkeena tuo vuoden 15 tilinpäätös, eli sitä verrataan sitten tuolla lopussa 16 vuoden tilinpäätöstä tuohon 15 vuoteen, että miten se on muuttunut ja kehittynyt. Ja sitten siinä on alkuperäinen talousarvio, talousarviomuutokset, kaikki mitkä valtuusto on tehnyt, mutta myös sitten ne, jotka on yleishallinnossa varausmäärärahoina ollut ja ne on siirretty käytön mukaan toimialoille, niin siellä on kaikki nämä muutokset sisällä. Sitten on lopullinen talousarvio ja toteutuma ja poikkeama talousarviosta ja prosentuaalinen toteutuma. Ja tilikauden tuloshan oli vielä viime vuonna niin kuin valtuustoa sitova taso toimialoilla, eli yleishallinnon osalta niin tilikauden tulos on tuo 4,7 000 000 toteutumaa, ja se meni alle arvion ja pieneni vielä edellisvuodesta melkein tuo 400 000. Ja sosiaali- ja terveystoimi Varkaus toteutumaa tuo 84 000 000. Ja talousarvio toteutumaa 100,4%. Ja tuossa tuo ylitys 356 000, niin siihen sisältyy sitten se kysyin 311 000. Eli sehän ei olisi monta kymmentä tuhatta mennyt yli, jos sitä ei olisi tarvittu tehdä. No sitten muutos 15 vuoteen, niin kasvua tuo 2,7%, eli reilut 2 000 000. Siellä on tuotot kasvanut yli 2 000 000 ja toimintakulut vähän yli 4 000 000 myös sitten. No Joroinen maksaa meille tuota palvelut, mitä sinne tuotetaan. Sitten sivistystoimi. Sivistystoimen toteutuma tuo 32,6 000 000 ja lähes 100-prosenttinen toteutuma, että muutama 10 000 meni yli, ja kasvua edellisvuoteen niin 500 000 verta. Sitten tekninen toimi, toteutuma 6,6 000 000 ja alle talousarvion toteutumaa ihan reilusti, mutta kasvua kuitenkin sitten sielläkin tuo 500 000. Eli meidän toimintatuotot yhteensä on tuo 72,8 000 000, ja poikkeama talousarviosta, kuten jo aikaisemmin tuossa sanoin, niin lähes tuo 2,4 000 000, eli toteutuma 103,4%, ja ne kasvoi sitten tuommoisen 1,4 000 000 edellisvuodesta. Että keskimäärin kunnilla toimintatuotot kasvoivat 0,3%, meillä ne kasvoi 1,9%. Ja toimintakulut on meillä 195 000 000 vuositasolla, ja ne tosiaan meni niin tuon 961 000 yli talousarvion ja kasvoivat sitten tuon 3,8 000 000 edellisvuoteen, eli 2
prosenttia oli siellä kasvua ja keskimäärin kunnilla kasvu oli 1,3 miljoonaa. Siinä pikkusen mentiin reilummin. No meidän toimintakate on sitten tuo 122 miljoonaa vuositasolla ja se 98,8% toteutui. Ja kasvu on nyt sitten edellisvuoteen verrattuna tuon 2,4 miljoonaa. No sitten toimintatuotot ja kulut lajeittain, eli toimintatuotoista suurin erä on tuo myyntituotot ja muut toimintatuotot ja maksutuotot. Ja sitten kulut, siellä on, verrataan aina näitä henkilöstökuluja ja palvelujen ostoa, eli nyt meidän henkilöstökulut on viime vuonna tuo 39% toimintakuluista ja palvelujen ostot 44%. Vuonna 2015 tämä suhde oli vielä toisinpäin, että silloin henkilöstökulut oli 46% ja palvelujen ostot 41%, että siinä on tapahtunut muutosta. No sitten toimintatuotot ja kulut toimialoittain, eli toimintatuotoista sote, Varkaus, Joroinen yhteensä 61% tulee meidän tuloista, ja sitten siellä on TEVI 29%, niin kuin toisena isona, ja loput onkin pieniä. Ja samoin toimintakulut, sote vie 65% ja sitten on sivistyspuoli 19%. Että tämä kertoo, miten iso muutos sitten on, kun sote aikanaan tulee ja mitä meiltä lähtee pois sitten. Eli toimintakate, niin meidän toimintakatteesta siitä 122 miljoonasta, niin 68% on sosiaali- ja terveystoimea ja se kun otetaan pois, niin meidän toimintakatteeksi sitten soten jälkeen jää tuommoinen 39-40 miljoonaa, että se on todella pieni. Ja sitten sivistystoimi on tällä hetkellä 26%, mutta sitten kun muutokset on, niin sen jälkeen se onkin jo sitten yli 80% niin sitä sivistyspuolta. No kokonaistuloista, sitten kun otetaan nuo rahoitustulot mukaan vielä, niin meidän verotulot on suurin erä ja meidän toimintatuotot toinen oma, eli 75% on meidän omia tuloja, verotuloja ja toimintatuottoja. Sitten että valtionosuudet on sitten tuo 24 ja rahoitustuottoja muita pieniä niin 1%, että tää on ihan hyvä suhde. Omilla pärjätään aika pitkälle. No sitten näistä rahoituseristä tarkemmin, verotulot ja valtionosuudet katsotaan tuosta myöhemmin vielä tarkkaan. Mut korkotuotot, siellä on antolainojen korot ja vesiyhtiön korkotuottoja, niin tuo reilu 800 000. Sitten on muita rahoitustuottoja, eli siellä on osinkotuotot ja kuntayhtymien peruspääoman korkotuottoja, niin niitä on tuo 1,5 miljoonaa, ja siellä on nyt mukana sitten se taseesta tuloutettu henkilöstökulujen siirtovelka myös mukana. Ja korkokulut on sitten ottolainouksen korkokuluja, se on reilu 0,5 miljoonaa, eli siinä mentiin 0,5 miljoonaa alle talousarvioon. No sitten muut rahoituskulut, eli siellä on pankkien palvelumaksuja, provisioita ja saatavien poistoja, niin on tuo reilu 100 000. Eli meidän vuosikate on yli 9 miljoonaa, toteutui 143% talousarvioon verrattuna ja vahvistui yli 800 000 vielä edellisvuoteen verrattuna. Että Suomessa on 18 kuntaa, jotka on negatiiviset vuosikateen. Näitä kriisikuntia varmaan on sitten sieltä tulossa. No meidän poistot ja arvonalentumiset, joihin nyt sisältyy sitten se 0,5 miljoonaa, että ylimääräisiä poistoja, niin on tuo 5,5 miljoonaa yhteensä. Ja
Vuosikatehan kattoi poistot nyt sitten tuon 167,2% ja vuosikate on tosiaan tuo 428 euroa per asukas ja se on parempi kuin esimerkiksi Pohjois-Savon kunnissa keskimäärin. No, satunnaisissa tuotoissa ja kuluissa on ne Savon ja AMK-kirjaukset. Ja sitten tämä meidän tilikauden tulos on tuo 3,8 miljoonaa ja siitä esitetään nyt sitten tehtäväksi se varaus 2,5 miljoonaa, eli silloin meidän ylijäämäksi jäisi niin tuo 1,3 miljoonaa euroa. No sitten niin kuin lupasin tuossa, että katsotaan vielä verotulot ja valtionosuudet vähän tarkemmin, niin verotulojen toteutuma. Siinä on tuo ylimmäinen laatikko, missä on niin kuin talousarvio, miten se on toteutunut, eli meidän verotulot tuli 100,6% tuo 452 000 yli arvion. Ja sitten siinä on vertailu verotulojen kehitys vuosilta 2013 ja 2016. Eli meidän kunnallisvero kasvoi viime vuonna 1,5 miljoonaa. Yhteisöverot tippui 1,2 miljoonaa. Siellä on se suuri muutos, tekee juuri se jako-osuuden muutos, eli 5,95% kuntien jako-osuutta leikattiin, eli se korotus, mikä aikoinaan tehtiin, niin poistui viime vuonna. Ja kiinteistöveroissa ei isoa muutosta ole tapahtunut. Eli meidän verotuloilla katetaan meidän toimintakuluista tuo 40% suurin piirtein, ja meidän verotulot per asukas on 3745, kun Pohjois-Savossa se on keskimäärin 3566. Mutta isohan tuo meidän verotulojen kasvu kokonaisuutena ei ollut, koska se tuo yhteisövero riipaisi meitä paljon enemmän kuin keskimäärin muita kuntia. Että kun keskimääräinen yhteisöveron vähennys on 6,3%, niin meillä se oli 23,6% tuo pienennys. Verotulot kasvoi ainoastaan 0,37% keskimäärin 1,4 kunnissa. No sitten valtionosuudet samalla lailla. Siellä yläpuolella on talousarviototeutuma, eli 99,9% toteutui meidän valtionosuudet. Ja siellä on sitten vähän vuosivertailua samalla tavalla 13-16 vuosilta. Ja meillä valtionosuuksilla katetaan 24,7% meidän toimintakuluista. Ja Pohjois-Savossa on 12 kuntaa, joilla on toimintakulusta katetaan enemmän valtionosuuksilla kuin omilla verotuloilla. Meillä se suhde on ihan kyllä terveellä pohjalla. Ja valtionosuudet on meillä 2309 euroa per asukas ja Pohjois-Savossa keskimäärin 2232. Siellä on kyllä vaihteluväli aika suuri, että siellä on kunta, joka saa valtionosuutta per asukas 1344 ja sitten kunta, joka saa 4961 euroa. Ja siellä on aika paljon heittoja kuntien välillä. Eli meillä nuo valtionosuudet kasvoi tuon 5,62% keskimäärin kunnissa 7%. No sitten ottolainaus, eli meillä on lainaa 51,6 miljoonaa, se on 2408 euroa per asukas. Ja se ei merkittävästi meidän lainamäärä viime vuonna kasvanut, että kasvoi ainoastaan tuo 282 000 euroa, että me maksettiin niitä vanhoja lainoja pois sitten, että 5 miljoonaa otettiin uutta ja 4,7 miljoonaa ja rapiat maksettiin entisiä pois. No, antolainausta meillä on tuo 46,5 miljoonaa pyöreästi ja siitä tyttärille menee valtaosa, eli 46,8 miljoonaa. Sitten meidän takauksia, joihin jo niin kuin tarkastuslautakuntakin arviointikertomuksessaan viittasi, niin meillä on yhteensä 70,5 miljoonaa euroa ja ne kasvoi viime vuonna sen 4,6 miljoonaa. Ja takauksista on tytäryhteisölle niin kanssa lähes kaikki, että 69,7 miljoonaa menee tyttärien. Eli se on sinne elinkeinoelämän kehittämishankkeisiin. No sitten
taseessa olevia varauksia, niitä meidän puskureita, mitä meillä taseessa on, niin nyt pakollisia varauksia on siellä eläkevastuuvarausta, se miljoona, vähän päälle miljoona, sitä tätä uudempaa eläkevastuuvarausta ja sitten aivan sitä vanhaa tuota vielä muutama tuhat ja sitten tämä kysin alijäämien kattamisvaraus. Ja vapaaehtoisia varauksia on vuoden 12 tuloksesta tehty tämä 10 miljoonan euron investointivaraus sairaalahankkeeseen ja nyt sitten tämä 2,5 miljoonaa, mikä esitetään nyt sitten tästä viime vuoden tuloksesta tehtäväksi. No sitten on tullut pyyntö, että käsiteltäisiin myös tätä Soisalon työterveysliikelaitoksen tulosta, että miten se niin kuin nyt sitten vaikuttaa tähän meidän kaupungin tulokseen ja miten se on yhdistelty siellä. Mä en tiedä, onko teillä kirjoja miten mukana. Mä olen pistänyt tähän nämä kirjan sivut. Jos teillä on valtuuston tuota kirja, mikä on valtuutetuille painatettu, niin siellä nämä sivut on. Mutta jos katsotaan tuloslaskelmaa ensin, että kun on yhdistelty kaupunki ja liikelaitos, niin siellä on esimerkiksi nämä sisäiset liikelaitoksen ja kaupungin väliset ostot ja kaupat eliminoitu tietysti, kun on yhdistelty. Ja sitten vuosikatteella kansanin liikelaitos parantaa meidän vuosikatetta tuon oman tuloksensa verran. Ja sitten tilikauden ylijäämä, niin myös samalla tavalla, niin siihen 1,5 miljoonaan. No sitten rahoituslaskelma yhdisteltynä kaupunkiliikelaitos. Niin siellä ei liikelaitoksella tietysti ole näitä investointeja ja muita, että siellä on kaupungin, siellä on rahoituslaskelmassa ensimmäisenä eränä on vuosikate, joka siirtyy tuolta tuloslaskelmasta, niin se vaikuttaa. Ja siellä sitten lainakannan muutokset on siellä rahoituslaskelmassa, eli nyt tämän Soisalon työterveysliikelaitos oli kaupungille velkaa 1,750,000 vuoden alusta. Ja ne maksoi ihan rahallisena rahana sitä 400 000 pois, joka on sitten eliminoitu siinä rahoituslaskelmassa. Ja liikelaitoksellahan on oma pankkitili, mikä on vielä tälläkin hetkellä voimassa. Ja tänään vielä sitten selvitettiin lisää tuolla talouspuolella Taitoalta näitä asioita. Ja tällä hetkellä sillä pankkitilillä on rahaa 4,947,67 ja se tili tullaan lopettamaan aikanaan. Sitten on ihan tarkoituksella pidetty, koska nythän siellä on vielä kevään aikana tullut suorituksia ja on maksettu siirtovelat tilinpäätöksen yhteydessä, niin tullaan lopettamaan sitten ja yhdistämään. Mutta sieltä oli myös maaliskuun 20. päivä niin siirretty 548,500 kaupungille. Eli jos se vielä otetaan lisänä tähän lainan lyhennykseen tavallaan, niin liikelaitokselta jäi niin kuin maksamatonta lainaa meille 801,500 euroa, mikä nyt sitten eliminoituu tasesta, koska se on kaupungilla saamisena ja liikelaitoksella velkana, ja kun ne pannaan yhteen, niin nehän eliminoituu sieltä pois. Ja sitten taseyhdistelystä, niin siellä on juuri tämä liikelaitoksen velka vastaavaa ja sitten vastattavaa puolella myös. Ja sitten tämä alijäämä, eli liikelaitoksella oli alijäämää joka oikeastaan on muodostunut 2011 ja 2012 vuosina. Ja 13 vuodesta lähtien, niin tai on 13 vuosi on vielä ollut kanssa vajata 100 000 alijäämäinen, niin 14, 15 ja 16 olivat jo sitten ylijäämäisiä vuosia. Ja nyt kun sitä oli sitä 1,5 miljoonaa sitä alijäämää, niin nämä ylijäämäiset vuodet tietysti pienensivät sitä. Mutta se alijäämä, mikä nyt jäi niin kuin tavallaan meidän kumulatiivista alijäämää vähentämään tuohon taseeseen, niin on tuo 982,000. Että se heikentää niin kuin meidän niin kuin lopullista taseen kumulatiivista ylijäämää. Ja sitten myös näistä lomapalkkavelasta, että miten se näiden liikelaitoksen henkilöstön osalta, niin sieltähän minun käsittääkseni valtaosa eikö siirtynytkin kaupungin palvelukseen.
Eli sieltä siirtyy vaan sitten se lomapalkkaverkka, niin se jää meidän taseeseen. Ja sitten näiden henkilöiden osalta, jotka irtisanottiin, niin se lomapalkkavelka häviää sieltä meidän taseesta pois. Toivon mukaan tämä nyt sitten selventi liikelaitoksen kohtaloa. No sitten meidän investoinnit hankeryhmittäin. Siellä on maa- ja vesialueita nettona tuo 715 000. Rakennuksiin on mennyt 6,3 miljoonaa, kiinteät rakenteet ja laitteet. Reilu 2 miljoonaa, satamiinkin on pantu pikkusen siellä 64 000. Sitten on koneet ja kalusto, on vajaata 1 100 000. Ja ei meidän investoinnit yhteensä oli niin tuo 10,4 miljoonaa ja sitten sieltä nuo tulot pois niin 10,3 miljoonaa nettona. Ja pikkusen ne kasvoi meidän investoinnit edellisvuoteen verrattuna, eli 15, eli tuommoinen vajata 1,5 miljoonaa. Ja vuoden 16 suurimmat investoinnit olivat niin tietysti tuo Valterin koulu, 4,7 miljoonaa. Sitten on katuja perusparannettu ja valaistu ja tuolla vielä tuo päällysteettiin, niin semmoinen 1,8 yhteensä. Teollisuusalueelle on mennyt kiertotien teollisuusalue 300 000. Hyvinvointikeskus, eli tämä sairaalan suunnittelu ja muut, niin on 2500 000, ja kaupungintalollekin on 230 000 investoitu, korjauksia tehty. Ja Värin urheilualueelle ja sitten leikkaustoiminnan laitteita hankittiin sairaalalle ja EFFICA-potilastietojärjestelmää sekä Varkaudessa että Joroisissa päivitettiin ja parannettiin, niin sinnekin meni reilu 200 000 ja teollisuustonttien jalostamiseen vielä 100 000. No sitten konsernitilinpäätös. Eli konsernin tilikauden tulos oli tuo 10,5 miljoonaa ylijäämää. Edellisvuonnakin se oli 10 miljoonaa. Ja vuosikate kattaa poistot 192,5%. Ja omavaraisuusaste. Tämähän ei saisi olla nyt sitten sen alle 50, mutta meillä konsernissa se menee 38,9%, mutta lohdutetaan nyt kuitenkin, että ei me ihan huonompia olla, että siellä on Pohjois-Savossa 10 kunnan omavaraisuusaste on alle 50% ja vaihteluväli on peräti 15,9–79,8. Ja suhteellinen velkaantuneisuus, joka ei saisi olla yli 50%, niin on meillä tuo 76,3. Ja Pohjois-Savon 13 kunnalla tämä on yli 50 ja vaihteluväli on sielläkin aika iso. No kertynyttä ylijäämää on meillä konsernitaseessa 32,3 miljoonaa. Pohjois-Savossa sitä on yhteensä keskimäärin 50,2 miljoonaa ja että siellä on todella kuntia, joilla on alijäämää konsernitaseessa merkittävästi. Ja kertynyt ylijäämä per asukas on tuo 1509 euroa ja keskimäärin Pohjois-Savossa vain 203. Ja lainakanta on meillä tuo 169,5 miljoonaa. Ja no konsernilla Pohjois-Savossa on kyllä aika paljon, 1,7 miljardia velkaa. Ja lainat per asukas on 7907 ja Pohjois-Savossa se on pikkusen alhaisempi, eli 6885 euroa. Konsernin tunnusluvuthan meillä on, mutta se on siihen vaikuttaa nämä meidän takaukset ja muut, että niille ei nyt ainakaan tässä vaiheessa sitten hyvin äkkiä voida tehdä mitään. Hyvä, mutta siinä oikeastaan semmoiset keskeiset asiat läpikäytynä, että nyt varmaan sitten mielellään toimialajohtajien kanssa vastataan kysymyksiin, jos mitä on. Hyvä, kiitos. Kiitoksia perusteellisesta, tärkeästä katsauksesta ja käydään puheenvuorot valtuutettu Ketoon. Kiitos puheenjohtaja. Ihan kaupunginjohtajan tähän hyvään kertomukseen tästä Rikivoiman tilanteesta. Ja 2011, kun tätä
tämän EU-lain mukaan alettiin tekemään tätä riikinvoimaa, oli siinä mukana. Ja ihmettelin tässä nyt kuitenkin, että meillä puheen mukaan saadaan edullisinta energiaa, mitä vaan meidän 100-prosenttisesti omistavaan aluelämpöön. Niin miksi tämä ei näy millään lailla tuolla asiakkailla? Että nyt on hirveästi tullut näin, että varsinkin vähävaraisia, mitkä on tässä verkossa kiinni, niin on aika korkeita ne hinnat. Niin tietysti tässä yhtiön hallitushan, ketä on hallituksen jäsen, ne osaisi siihen vastaan, mutta ihan mielellään kuulisin, että onko tämä nyt siinä, että meillä kotoutetaan sieltä osinkoina kaupungille iso osa, mikä voisi olla myös sinne hintajuttuun, vai miten Hannu tämän kertoisit meille? Valtuutettu Tuominen. Arvoisa puheenjohtaja, erityiskiitos Helenalle tuosta esityksestä. Väitän, että tuo Soisalon laskelma, mitä toit nyt esille, niin se kertoo paljon meille enemmän kuin tuossa kirjassa oleva materiaali. Ja tähän nyt liittyen, me tajettiin suurin piirtein 10 vuotta harjoittaa Soisalon toimintaa. Ja sitten kun loppuvaiheessa rupesi tuottamaan meille, niin me katsottiin silloin joulukuussa, tai ainakin valtuusto teki sitten päätöksen, että me ajetaan alas. Ja otimme siinä sen 1 000 000 ikään kuin tappiota käytännössä sitten. Se mitä Soisalo ei enää pystynyt maksamaan. Ja sitten toisaalta tänä päivänä kuulitte varmaan uutiset vastaavasti Mikkelin, eli Etelä-Savon työterveyspuoli osattiin siellä myydä. Ja siinä taisi tulla jonkin verran voittoa sitten siinä ratkaisussa, kun siinä saatiin osuuskuntakauppa mukaan ja Etelä-Savon sairaanhoitopiiri. Ja edelleenkin tohdin miettiä ja kysyä sitä meiltä valtuutetulta, että teimmekö me tässä hölmön päätöksen, että piti ajaa viime vuoden aikana tämä yhtiö alas, koska edelleenkin näyttää olevan vielä siirtoaikaa näillä työterveysyhtiöillä. Valtuutettu Laitinen. Niin, puheenjohtaja, tuon valtuutettu Tuomisen viimeiseen kohtaan, että teimmekö me hölmön päätöksen, niin ei ole väärin muista, niin tehtiin äänestyspäätös siitä. Mutta varsinainen puheenvuoropyyntöni koski myöskin tätä Soisalon työterveysliikelaitosta. Toiminta jatkui viime vuoden loppuun saakka, kello 24 saakka. Osittain kysymykseni on vasta niin kuin tämän vuoden puolelle ja varmasti uusi tarkastuslautakunta tekee mitä tekee kysymyksellä, mutta varmasti valtuutettuja, jotka nyt jäävät pois työskentelystä, niin kiinnostaa se. Seuraava kysymykseni. Muistaakseni työterveysliikelaitos perustettiin 2008, tämä ulkomuistista tämä vuosiluku, ja siinä perustamispaperissa luki jotakin siihen, että se omaisuus jää kuntien omistukseen, joka niillä silloin oli, ja sitten sen perustamisen jälkeen tuleva omaisuus siirtyy tämän Soisalon työterveysliikelaitoksen omistukseen. Mitä tapahtui tälle Soisalon työterveysliikelaitoksen omaisuudelle vuodenvaihteen jälkeen? Tämä on nämä puheenvuorot ja sitten vastaukset kaikkien jälkeen. Valtuutettu Paananen. Arvoisa puheenjohtaja, tämä kaupungin tilinpäätös toisaalta vaikuttaa hienolta, jos ajatellaan, että kaupunki olisi vielä yritys, joka tekee tällaista ylijäämästä tilinpäätöstä, ja mä itse taas kannattaisin sitä, että pyrittäisiin löytämään semmoinen plus-miinus-nolla tulos, ja toi vuosikate 9 miljoonaa, minkä kaupunginjohtaja sanoi, että se on Varkauden tapauksessa hyvä, ja sitten kun tilinpäätös osoittaa ylijäämää, niin minun mielestä tämä nyt kertoo mun siitä, mistä Pekka Kedon katkossa Keto otti huomioon, että kun meillä on sitä kunnallisveroa muun muassa kiristetty. Sitten kun Pitkäsen esityksessä näkyy myös se, että kun tuo kunnallisvero on kiristetty ja sitten yhteisöverotuotto laskee, niin tämä yhtälö vaikuttaa minusta ongelmalliselta nimenomaan sen meidän niin kuin veropohjan kannalta. Eli meillä tavallaan kunnallisveron nostolla ja kansalaisia verottamalla ja sitten taas tämä yhteisöverotuoton laskeminen, niin tekee tavallaan sellaisen yhtälön, että meillä tämä julkinen sektori kasvaa, mutta samalla tuo liike-elämästä ja sieltä kertyvä verotuotto pienenee, niin
olisiko tässä aika miettiä sitä, että jos tuo kuntakonserni osalta vielä tuota omavaraisuusastetta pyrittäisiin parantamaan vahvemmin, niin olisi joku peruste tälle meidän niin kuin ylijäämäiselle tilinpäätökselle. Nythän tässä ei niin kuin periaatteessa näkynyt sitä, että me olisi käytetty tätä ylijäämää niinkään noiden velkojen vähentämiseen, vaan päinvastoin siellä oli pientä velkojen kasvua parisataa tuhatta euroa, niin tuntuisi siltä, että onko meillä niin kuin aika miettiä sitä, että jos tässä ei niin kuin lähdetä näitä konsernitason vastuita vähentämään, niin tulisiko meidän aika sitten kaupungissa niin tätä kunnallisveroa vaikka laskea mieluummin sitten, koska tämä tavallaan tuo, mitä niin kuin kentällä tapahtuu, niin näyttäisi sellaiselta, että kyllä meidän kannattaisi tuonne kansalaisten taskuun pyrkiä jättämään sitä rahaa ja vaikka mieluummin sitten tuonne valtiolle isompi osa kuin että me kuntaverona tänne tuloutetaan sitten sen meidän kunnallisveron mukainen verokertymä. Että kyllä mä niin kuin näkisin, että meidän kannattaisi enemmän panostaa nimenomaan tähän vetovoimaisuuteen, matala veroprosentti vaikka sinne 20 tai jopa 19, mutta se on aika haavetta vielä näillä luvuilla ja näillä tulevaisuuden näkymillä. Mutta toinen vaihtoehto olisi, että mennään noihin konsernitason vastuisiin ja omavaraisuusastetta lähdettäisiin parantamaan sitten, kun tällaisia ylijäämiä tehdään. Herra puheenjohtaja, näin valtuustokauden viimeisenä päivänä ja 12 vuoden kokemuksellakin niin voisi todeta, että tämä kaupungin talous on mennyt ihan hyvää suuntaa viime vuosina. Muistan silloin 2005 vuosilta tilanteen, että me oltiin Pohjois-Savon paras kunta verotulojen suhteen, mutta samanaikaisesti suurin piirtein konkurssin partailla. Ja siitä on tullut tähän tilanteeseen ja tämähän on hieno saavutus. Ja tässä yhteydessä kannattaa varmasti kiitosta jakaa myös niille ihmisille, jotka tätä kaikkein parhaat ovat eteenpäin vieneet. Ja en tarkoita tässä poliitikkoja nyt, vaan todella totean se, että kaupungin johtaja on tehnyt erittäin hyvää työtä ja talousjohtajat ja virkamieskunta kaiken kaikkiaan. Että on upeaa olla nyt tässä tilanteessa, kun jättää nämä tehtävät, että ollaan tällaisessakin tilanteessa. Toivon vaan menestystä Varkauden kaupungille ja Varkauden veronmaksajille, että tällaiseen hyvään tilanteeseen on päästy. Kiitoksia. Valtuutettu Rundström. Kiitoksia puheenjohtaja. Tuovisen Esa tuossa kysyi koskien Soisalan työterveyshuoltoa, että teimmekö hyvän päätöksen, niin aika näyttää, oliko se hyvä vai huono. Yleensä yritystä, joka on nousussa ja tulos paranee, niin sitä ei kannata niin kuin lopettaa, koska ei lypsävää lehmää kannata tappaa. Sitten varsinainen kysymys, niin mulla jäi vähän epäselväksi siinä, kun sitä tappiota oli siellä lähes 1 000 000 ja sen jälkeen oli tämä sisäinen velka noin 800 000, joka nyt siis en muista termiä, oliko se, että kun ne nyt sulautuu tähän meidän kaupunkiin, se niin kuin vähän haihtuu, niin mun mielestä jos on niin kuin velka, sisäinen velka ollut ja sitä ei koskaan saada perittyä, niin ei se niin kuin tavallaan haihdu, vaan sitä ei vaan saada. Niin onko ymmärtänyt oikein, että ainakin yritysmaailmassa se on se melkein 1 000 000 tappio ja sitten tuo 800 000 on sitten niin kuin saatavia, joita ei koskaan saada. Että tavallaan voisi jopa ajatella, että sitten tuli 1,8 miljoonaa turpaa. Mutta saattaa olla, että ymmärsin väärin. Tämä on vähän tämä kuntasektori erilainen kuin tuo yritysmaailma. Valtuutettu Pullia. Kiitos puheenjohtaja. Mun puheenvuoro ei koskenut ihan tätä tilinpäätöstä, tai sikäli, että siellä on liitteenä tämä hyvinvointikertomus, josta muutama asia. Tuo Markku sanoi, että mukavasti tuossa arviointikertomuksen kohdalla, että tulisi suuntautua eteenpäin ja sieltä tulisi löytyä ne kipukohdat, joihin voi kiinnittää huomiota, niin nyt tässä raportoinnissa ja hyvinvointikertomuksessa voisi sanoa täsmälleen ne samat sanat. Nyt tämä hyvinvointikertomus, se on kuntalaisten hyvinvoinnin, se on johtamisen väline ja se toimii strategiatyön ja kuntasuunnittelun välineenä. Ja tämä raportti tulisi olla sellainen seurantaväline, jota myöskin olisi helppo seurata. Viime vuoden tilinpäätöksessä oli mainittu tavoitteet ja mittarit ja toimenpiteet ikään kuin taulukkomuodossa. Sitäkin
voisi harkita aina näihin raportteihin uudelleen ja voisiko ne vastaisuudessa liittääkin tämmöiseen raportointiin. Olisi helpompi seurata sitä raporttia, ei tarvitsisi käydä, no siellä löytyy netistä kyllä sähköinen raportti, mutta siitä huolimatta. Ja sitten täällä on aika semmoisia epämääräisiä määreitä, että joku on toiseksi alimmaisella tasolla tai se on parempi kuin Pieksämäellä tai sittenkin alhaisin. Se ei kyllä kerro meille lukijoille yhtään mitään, vaan että ehdottomasti niin kuin jäntevyyttä tämän raportin laadintaan. Se rakenne voisi olla toisenlainen, ulkoasu voisi olla toisenlainen ja sieltä pitäisi ennen kaikkea löytyä ne ongelmakohdat, koska miten tämmöistä raportin ongelmakohtia voi käyttää, jos niitä ei löydy. Siellä on vanhoja Sotkanetin tilastoja vuosilta 14-15, jonkun sanotaan vaikka sijoitettujen lasten osalta. Kyllä ne tiedot olisi löytynyt varmaan tämän talon sisältä huomattavasti tuoreempanakin ne tiedot ihan lukumäärineen. Ja sitten siellä, siellä on ihan samoja sanoja käytetty kuin viime vuonna, että musta on niinku surullista, että tehdään työtä, joka loppujen lopuksi sitten häviää sinne sanan helinään. Että tai sieltä ei löydy sitä tärkeintä asiaa, mikä pitäisi löytyä. Sitten siellä on ihan semmoisia joitakin ihan suoranaisia tällaisia töppivirheitä. Toivoisin, että kun todetaan joku, vaikka että vaikeasti oireilevien lasten palvelut eivät näytä pystyvän vastaamaan, pystyykö ne vastaamaan vai eikö ne pysty vastaamaan, että tämmöiset epämääräisyydet pois ja semmoista tarkkuutta ja jäntevyyttä tämmöiseen raportointiin toivoisin ja toivoisimme. Tämä tuli esille tuolla meidän valtuustoryhmän kokouksessa ennen tätä. Kiitos. Valtuutettu Tuominen. Arvoisa puheenjohtaja, me olemme keskustelleet paljon tästä meidän konsernin velasta. Sehän on todella iso. Kotitalouksia on varoitettu koko ajan, että kotitaloudet elää yli varojensa ja heillä on liian iso lainataakka takana tai kannettavana. Ja meidän tietysti hyvä tilanne johtuu osaltaan siitä, että ei ole tarvinnut maksaa kovin korkoa. Mutta kun on nähtävissä kuitenkin, että talous elpyy aikamoista vauhtia, niin myöskin tämä lainan pääoma kulu rupeaa kasvamaan hyvin todennäköisesti meillä. Vaikka ne on kuinka hyvin korkosuojattuja, erityisesti tulevalle valtuustolle, teroitan se, että me 2013 tämä nykyinen valtuusto teki ihan reippaan 6,5 miljoonaa vähän enemmänkin alijäämäisen tuloksen. Ja sitten me aina loppukausi kiritään kiinni. Ja toivottavasti nyt tässä ei ole tämä puoli vuotta tänä vuonna enää tyrittävänä, mutta tulevaisuudessa ymmärrettäisiin se, että ei tässä valtuustokausien vaihdossa lähdetä sille linjalle, että kasvatetaan vielä velkaa ja eletään yli varoja. Niin, keskustelu ei tietenkään pääty, otetaan vielä vastauksia. Tässähän on taustalla tarpeellinen tämmöinen talouden ja politiikan katsaus, ei pelkästään vaalikautta, vähän pitempäänkin. Sen verran vaan kuitenkin, että paikallisestikin on toki tehty niin tällä kaudella kuin aikaisemmin tehty, ja myös paikallisia poliittisia päätöksiä. Ei tämä tietenkään itsestään, tämä prosessi on edennyt. Ja sitten, vaikka poliittinen muisti on lyhyt, niin kannattaa kuitenkin muistuttaa, että esimerkiksi Vanhasen ykkönen 2003-2007 keskustelija sosiaalidemokraattien hallitus myönsi Varkaudelle 4,4 miljoonaa euroa harkinnanvaraista valtionavustusta. Eli erilaisia asioita on myös taustalla, mutta kaupungilla. Arvoisa puheenjohtaja, tuosta Pekka Kiron liikivoimaa koskeneesta kysymyksestä en sanonut, että on edullisin, mutta sanoin, että on edullisimpia. Se sitten, että mitä, näkyykö se jossain, tämähän on vasta vajaa vuoden ollut toiminnassa, että sen pitempiä johtopäätöksiä siitä ei voi tässä vaiheessa vielä vetää, mutta sitä olen tietysti tässä toiminnan jatkuessa, niin varmaan tekee siellä sitten omanlaisia päätöksiä, mutta että kyllä se edullinen todellakin on, verrataan muihin. Mutta sitten näihin muihin joihinkin vastauksiin. Pasi Paranen puhui tästä veron suuruudesta kunnallisveron osalta. Se on varmaan sellainen asia, mitä me
itsekin on mun jossain, että joudumme ja meidän pitää pohtia. Ja nyt tietysti 2019, jos tämä sote-uudistus tulee, niin siinä meillä on ensimmäinen mahdollisuus sitä niin lähteä miettimään. Sitten tietysti se, että ei tässä vaiheessa kukaan voi luvata, että veroa voidaan lähteä laskemaan, mutta se, että niin kuin sitä jollekin pohditaan kunnolla. Minusta meillä Varkaudella ei ole varaa enää veroa myöskään nostaa. Että se on se kilpailukykytekijä, mihinkä viittasit, ihan tärkeä. Se poljettu saa tuota hyvinvointikertomusta vaikka sitten kommentoida sen verran. Voin sanoa, että en ole kyllä itsekään siihen tyytyväinen. Tässä on käynyt sillä tavalla, että ei ole ollut tarpeeksi aikaa ihan suoraan sanottuna siihen paneutua. Mutta että nämä, mistä puhuit, niin kannattaa ottaa kyllä oikein. Esa Tuominen puhui tästä kaupungin lainamäärästä, ja se on tietysti ihan totta, mutta se on tietysti Varkaudessa syntynyt monien vuosien tuloksena tämä lainarakenne ja takausrakenne, ja johtuu hyvin pitkälle tästä meidän tavasta rakennuttaa toimitilla yrityksille, ja iso osa näistä on teollisuuskylän ja sitten Vartalon saamia lainoja ja takauksia. Ja tietysti voidaan kysyä, että jos näitä ei olisi annettu, niin mikä olisi asuntotilanne tai yritysten toimitilatilanne Varkaudessa. Olen puhunut siitä aikaisemminkin, että Varkaus rakennuttaa, takaa, ottaa lainaa ja ympäristökuntien sitten työntekijät käyvät täällä Varkaudessa pendelöivät töissä ja vastuukuntien yksin Varkauden. Että kun on puhuttu, että kesämökkikuntien kunnat saivat osan veroista itselleen, niin kyllähän tässä vähän niin kuin Veikki meillä voi sanoa, että tämä ympäristökuntikin voisi miettiä jotain vastaavaa. Tämä nyt ei ole mikään ehdotus, mutta että kyllä se joskus aina tulee mieleen. Seuraava kerran me joudumme tätä pohtimaan tätä takausten määrää nyt sitten tämän uimahallin yhteydessä. Että jos se tehdään oman taseeseen, niin silloin takauksia ei tietysti tarvita, mutta jos se tehdään vaikkapa taitotalon taseeseen, niin silloin takaus tarvitaan. Ja toivon, että silloin tätä keskustelua näistä lainojen takausten tai ennen kaikkea takausten määrän vähenemistä mietitään. Silloin se on mahdollisuus. Ja Seppo Lehto vielä, sote-johtaja. Puheenjohtaja. Valtuutettu Laitinen kysyi tästä Soisalon niin kuin omaisuudesta, että mitä sille on tapahtunut. Ja tämä omaisuushan kaiken kaikkiaan tuolla näissä kunnissa niin oli tämmöistä sairaan- ja terveydenhuoltoon liittyvää kalustoa, tutkimuspöytiä ja potilaiden tutkimiseen liittyviä laitteistoja. Ne siirrettiin tänne Varkauteen ja Varkauden sairaalan henkilöstö, terveyskeskuksen henkilöstö, niin kävi sieltä hakemassa, ne oli aivan uusia nämä hankinnat, niin me ei tarvinnut itselle hankkia niitä toiseen kertaan, eli me käytettiin Varkauden soteen kalustukseen. Meillä oli huonommat kalusteet itsellä kuin tällä Soisalolla oli. Niitä osa on vielä tuolla varastossa, että niitä kaikkia ei ole käytetty, mutta että kaikki kuskattiin kunnista pois, mitkä Varkaus oli ostanut. Toivon, että nyt pyydetään varsinaisia puheenvuoroja. Myönnän nämä nyt valtuutettu Ketoon. Kiitos puheenjohtaja. Tietysti kysyin tähän kohtaan, kun kysyin sitä riikinvoiman sitä hintaa, okei, se on alimpana. Yhtiö tekee tulosta, sekä riikinvoima että aluelämpö. Mutta sitten asiakkaat, kun täällä on aika kallis vuokrataso ja on ihmisiä, jotka on työttömänä ollut kauan, heillä on myöskin luottotietohäiriöitä. Kuinka paljon tästä hinnasta muuttuu suoraan meidän sosiaalitoimen maksuiksi? Että en tiedä, onko sosiaali- ja terveysjohtavalla, mutta sitä kautta se tavallaan tekee negatiivista puolta kaupungin johonkin talouteen. Että aina nämä kunnalliset maksut myöskin, jos ne kuuluu perheen apuun. Kela nimittäin on aika kova nyt, kun Kela antaa näitä, olen nähnyt muutaman lausunnon, että ne pitäisi hakea ihmisten asuntoja. Ja nyt aika paljon on asuntoja vuokralla, missä on kova vuokrataso, koska ne luottotiedottavat ei voi valita paikkaa. Sitten samaan aikaan on aluelämmön maksut on ihan hirveän kova. Valtuutettu Laitinen. Puheenjohtaja. Seppo Lehto mainitsi tuosta, että ne on siirretty nämä terveys tänne omaan toimintaan.
mutta kun on selvästi ollut maininta, että ne on Soisalon työterveysliikelaitos omaisuutta, niin ainakin minä valtuutettuna koen, että siitä olisi pitänyt tehdä virallinen päätös. Toimivaltainen viranhaltija tehnyt virallisen päätöksen, että mihinkä ne on siirretty tai siirretään. Muistan vaan sitten Etelä-Suomessa, jossakin oli se Espoossa vai missä, niin sieltä miljoonien edestä katosi vaan jonnekin omaisuutta, tavaraa. En tässä tapauksessa en ollenkaan tarkoita sitä, että olisi täällä tapahtunut, mutta virallinen päätös olisi ollut selkeä, kun valtuuston puheenjohtaja tässäkin kokouksessa monta kertaa sanoi, että avointa täytyy olla politiikka ja päätöksenteko kunnossa kokonaisuudessaan. Kaupunginjohtaja. No niin, joo, eli siis Soisalon työterveyshän oli Varkauden kaupungin omistava laitos. Siinä mielessä on ihan luontevaa, että tavallaan omaisuus sitten jää Varkauden kaupungille. Totta kai. Ja siinä sen kummempaa päätös. Se vaan sitten tietysti, että se omaisuus, mikä sieltä jäi, niin että tavallaan se käsittää sen kaiken omaisuuden. Se tietysti on syytä tarkistaa, sehän pystytään tarkistamaan, että näin on tapahtunut. Se on ollut Varkauden kaupungin omaisuutta alusta saakka. Ja vielä keskustelussa valtuutettu. Arvoisa puheenjohtaja, tuossa Pekka Keto kysyi tästä aluelämän edullisuudesta ja riivivoimaan liittyen, niin kuin kaupunginjohtaja totesi tuossa, niin kyllähän edullisimpia muotoja läpi valtakunnan on. Ja jos ajatellaan Varkaudessa, joka on kuitenkin pohjoista pallonpuoliskoa ja tarvitaan lämmitysmuotoja, olisi sitten puuöljy, tai alueen lämpö tai mikä tahansa muu talvisaikaan varsinkin, niin kyllä alueen lämpö tällä hetkellä kestää vertailun näihin kaikkiin muihin lämmitysmuotoihin. Eli kyllä ihmiset joutuu lämmittämään joka tapauksessa. Mutta se, että tulevaisuudessa niin saattaa olla, ja sen aika näyttää että miten sitten liikivoima aikanaan pelittää ja saadaan. Sehän on nyt otettu kaupallisen käyttöön ja asia on kunnossa mutta toivotaan hartaasti, että se homma pelittää. Ja aluelämmöllä on kyllä ihan kohtuullinen taakka siinä hommassa. Ja kyllä aluelämpö tekee varmasti parhaansa siinä. Mutta silloin kun riikinvoimaa perustettiin, niin kaikki meistä muistaa täällä valtuussa istuneet, mitkä oli ne syyt, miksi lähdettiin tähän hommaan. Toivotaan ainakin, että arvoisa puheenjohtaja, tämä kaupunginhallituksenhan lehtot on esitettäneet, että siirretään tänne nämä, että ei siltä ihan ollut salaista, sen verran minäkin muistan, vaikka homeen muistin, että kyllä se oli ihan avointa keskustelua. Ja sitten tuosta minä ajattelin juuri puhua tuosta, että ei nyt, jos ensimmäisenä vuonna passo ruveta osuuksia jakamaan, kun tuollainen valtava laitos on tullut, että pitää sitä vähän varmaan, ainakin minä mahtaisin mielelläni, jos olisi minulla sellainen pois, niin minä pitäisin jakamaan voittoja. Kaiken kaikkiaan minä haluan kiittää virkamiehiä ja kaikkia kaverioita tässä, niitä valtuustokaveria, että hyvää työtä olette tehneet ja on saatu hyvää tulosaikaa. Kiitos. Keskustelu päättynyt ja keskustelun aikana merkitään tilintarkastuskertomus tiedoksi ja hyväksytään viime vuoden tilinpäätös ja myönnetään kaupungin hallintoa ja taloutta hoitaneille toimielinten jäsenille ja tehtävälueen johtaville viranhaltijoille vastuunlokaus tilikaudelta 1.1.12.2016.